mukavimmat 5 tuntia lentokoneessa ikinä. Aina jos on ilmasta alkoholia, niin Maija ottaa ilmasta alkoholia. Päivää kaikille. Viime videon lopussa mä sanoin, että me lähdetään kotiin nyt, mutta me ollaan kuitenkin vielä täällä. Ja me ollaan täällä, koska mä oon aloittanut tätä videota nyt samana päivänä. Ja päästiin onnekkaina tähän toiselle hotellille, tai siis se hotelli, mihin me tultiin toiseksi. Niin päästiin tänne viettää päivää ja tultiin just altaasta. Nyt mennään suihkuun ja sit mennään katsoa formulat ja syömään. Ja se, mitä harmittaa, on, että me lennetään täältä Katariin, ja Katarissa on 3 tunnin päästä formulat, ja me laskeudutaan Katariin joskus 10 tuntia formuloiden jälkeen. Niin jos mä olisin tiennyt tän, kun mä varasin lentoliput, niin mä olisin aivan varmasti, aivan sata varmasti siirtänyt ne lennot silleen, että me oltais päästy kattoo. Ei mene ihan niin kuin mä haluaisin. Hamilton voittaa, Verstappen toisena ja Perez luultavasti kolmantena. Ja se on ihan hyvä tulos, mutta nyt Verstappenin pitäisi voittaa nämä seuraavat kisat. Tää on joo mun lempparihotelli. Tänne tulee, ai hei mun shortsit. Mä pistin ne kuivuut tänne altaan vielä, kun ne oli märät. Meinasin unohtaa. Niin mut joo, siis tänne tullaan ehdottomasti uudestaan. Siis tää on, mä en tämmöstä palvelua mistään saanut. Ja tää on uskomaton paikka. Hilton North Home kannattaa käydä. Löyty, mutta kyllä ne on vielä märät. Onko? On. Laitat sen ne sun kassiin? Ei. Laitat. Ei. Kyllä sä vaan laitat. Nää oli mun parhaat 2 viikkoa mun elämästä, sanoisin. Nyt te ette näe mitään, koska täällä on niin pimeetä, niin heido. Dohaan verrattuna, mihin me lennetään nyt seuraavaksi, niin tää on aika tämmönen pikkujäsöpä. Siis muistuttaa hyvin paljon sit Kefalonian lentokentältä, mistä mun isä on kotoisin. Tää on kyllä siis varmaan vielä pienempi. Vai mennään hakemaan nyt pojille jotain tuliaisia, kun ne oli niin ystävällisiä ja lainas mulle tän. Niin pojat, nyt täältä mä ostan teille jotain. Te saatte paikallista rommia. Joo! Se oli sitten menoks. Hello! Siis meillä on mennyt viimeisen 2 viikon aikana varmaan yhteensä 300 €. Ja normaalisti kotona menisi varmaan tonni. Päätettiin nyt, kun on yölento ja mahdollisuus, ei ole mennyt rahaa, niin me päätettiin päivittää meidän liput bisnesluokkaa. Se on semmonen asia, mitä mä oon aina halunnut kokeilla. Ja oikeesti ei oo vaan 350 enemmän per nuppi. Toivottavasti tästä tulee tapa. Eli alkuruuaksi vähän katkaramuja ja leipää. Sitten pääruuaksi vähän lammasta ja sit vähän joku suklaa, mousse, mousse, mikä se nyt olikaan jälkkäriksi. Jälkkäri on aina se tärkeä. Kalle on ollut tehokas, niin mä pääsen kattoo vähän Ronin uusinta YouTube-videota. Ainut Ronin YouTube-video, mitä mä en oo tehnyt. En kuvannut, enkä editoinut. Roni on itse kuvannut sen, kun mä kävin roadtrippaamassa ja hakemassa sen Range Roverin Portugalista. Kalle on editoinut tätä videota. Mä en tiedä, mitä täällä on. Roni, mä en tiedä. Kalle, mä en tiedä. Mä oon innoissa. Ammasta. Ronny Kolli. Mukavimmat 5 tuntia lentokoneessa ikinä. Eli me laskeudutaan ihan kohti, mä näytän teille nopeasti, että mitä täältä kaikkea löytyy. Telkkari, aivan uskomattoman iso pöytä, pystyy hyvin käyttämään läppäriä. Sitten tässä on kaikki napit tälle tuolille, mutta erittäin tärkeää, että pääsee niinku suoraan makaamaan ja se oli hyvin siistiä. Sitten tästä löytyy tosi paljon säilytystilaa, pystyy säilyttää kamat siinä hyvin kauko telkkarille. Tästä löytyy pistoketta ja USB-latureita. Sitten tuli myös hirveä paljon sälää, siis peittoa, tyynyjä, askeja. Kaikkea tommoista mukavaa. Hei Sanabe! Onko sulla ollut mua ikävä? Ei ollut, ei ikä ollut. Oliks hauskaa, kun mä olin poissa? Oli. Kaalalla 1-10 oli. 23. Okei, eli ei ollut ikävä, ei sitten lainkaan. Ei lainkaan. Niinkin voi. Oliks sulla ikävä mua? Ei, koska me puhuttiin puhelimessa. Ei ikävä ollut, koska se on joka päivä soittelu ja tekstailu ollut kummiskin. Me puhuttiin Kallen kanssa paljon puhelimessa. Mä soitin sille joka päivä ja sit me keskusteltiin jotain 1,5 tuntia. Mutta joo, hei, nyt täällä taas Suomessa. Ja voin sanoa, että harmi.
harmittaa tosi paljon olla täällä, koska täällä on kylmää. Mä valitan joka toinen minuutti, että täällä on kylmää. Täällä ei ole hauska. Niin mä nyt toivon, että mä pääsisin kohta reissuun. Ja me mennään ehkä Ronnyn kanssa keskiviikkona Saksaan automessuihin. Se on ehkä. Mutta jos mennään, niin saatte katsoa vähän materiaalia sitten Saksasta. Mä voisin selittää teille, jos täällä on jotain uusia katsojia, niin tästä reissusta, miten me saatiin se ilmatteeksi ja miksi se olisi tullut maksaa niin paljon kuin mä sanoin mun viime videossa. Mutta siirrytään vähän paikkaan. Sitten tää tapahtuu aika paljon toimistollakin. Roni on saanut nyt niinku päähän, että hän laajentaa tätä meidän toimistoa, koska hän ei jaksa kuunnella meitä enää. No ei, mutta... Tää on meidän toimisto. Meidän toimisto. Niin ja sitten ollaan vähän siirrelty autoja täällä. No joo, ihan sama. Ton seinän toisella puolella on tämmönen samanlainen. Niin nyt ne vetää reijän tohon ja sit... No, mennään katsomaan. Eli täällä on jo melkein reijät seinissä. Mut joo, tosta pääsee sitten meidän toimistolle. Tästä tulee Ronin toimisto. Ja sitten tohon tulee kans reikä. Ja sitten Roni jatkaa vielä sen toimistoon vähän sinne päin. Ja sit kaikki autot tulee tänne siis. Eli tämmöstä touhua. Mutta joo, nyt puhutaan reissusta. Jos täällä on jotain uusia katsojia, ketkä ette oo kattonut mun noin kolme edellistä videoa sieltä meidän reissusta. Niin me saatiin siis, mä tein yhteistyötä Hiltonin kanssa. Saatiin majoittua 3 eri resortissa 4 yötä ilmatteen. Ja siis pelkkä majoitus olisi maksanut jo lähemmäs 15 tonnia, koska ne siis se toinen hotelli, missä me käytiin, niin yövyttiin 4 yötä tommosessa poolvillassa, joka olisi maksanut ilman ruokia 1800 € yöltä. Sitten se viimeinen hotelli, niin se saatiin 2 viimeiselle yölle villan, joka olisi maksanut 2 000 yöltä ilman ruokia. Sitten saatiin ihan älyttömästi siis aktiviteetteja, käytiin venereissuilla, käytiin kalastamassa, käytiin sukeltamassa. Kaikki safkat oli ilmaisia, eli siis tämän takia tää reissu olisi maksanut. Mä en ole laskenut ihan tarkasti, mutta yli 20 tonnia olisi maksanut. Ja siis se mitä mä teen Hiltonille on, että reissussa mä kuvasin jokaisesta hotellista, mä kuvasin tosi paljon matkua. Mä sain tommosen listan, siinä listassa luki kaikki, että mitä mun piti niinku kuvata. Ja mä kuvasin ne ja nyt mä editoin 1,5 minuutin pätkän per hotelli. Ja sitten 4 lyhyempää 15-20 sekunnin mittaisia pätkiä pystymuodossa, mitä ne sitten käyttää somessa. Joo, se on oikeesti paljon duuni, mutta me puhuttiin Maijan kanssa siitä, että toi reissu ei olisi ollut yhtään mitä, jos mä en olisi kuvannut siellä, koska me tutustuttiin tosi siisteihin, uusiin ihmisiin, se oli tosi mukavaa, ne oli kaikki tosi mukavia. Siitä olisi tullut tylsää, jos me oltais oltu siellä 2 viikkoa pelkästään ja ei, joo. Kyllä mä olisin kuvannut, mutta en noin paljon ja joo, oli siis tosi siisti reissu. Ja sit toi businessluokka. Niin 350 tommosista lipusta ei oo tyyli yhtään mitään ja ne oli noin halpoja, koska me upgradeattiin ne liput edellisenä iltana, jolloin lentoyhtiöt haluu myydä niitä pois halvemmalla, koska ne haluu täyttää niitä penkkejä. Ne haluu täyttää niitä penkkejä. Niin siksi se oli niin halpaa. Eli kannattaa aina, jos te olette varannut lentoja, niin kannattaa aina niin kuin edellisenä iltana kaksi päivää ennen kuin te lennätte, niin kattokaa, että millä hinnalla ne myy noita businessluokan paikkoja, koska joo, oli siis kyllä jokaisen pennin arvoinen. Mutta jos te olette nyt kattonut tähän asti, kiitos tuhannesti, käykää katsomassa mun edelliset 3 videota sieltä reissusta. Niistä tuli kaikista tosi hyvät ja nähdään ensi viikolla. Tykkää tästä videosta ja kommentoi jotain. Kommentoikaa nyt jotain. Ei ole tullut hirveästi kommentteja viime aikoina, niin joku hyvä kommentti nyt sinne. Tai joku huono kommentti, ei ihan sama. Kiitos ja näkemiin!